Hyvää huomenta ja tervetuloa EFIMAn EFISTREAM-webinaariin. Meillä on tänään aiheena, miten hyödyntää organisaation innovaatiopotentiaalia Microsoftin Power Platformin avulla. Mä oon Janne Hirva ja toimin teidän isäntänä tänään tässä tilaisuudessa. Valitettavasti Kai Lyytinen on sairastapauksen johdosta niin estynyt tulemaan meidän mukaan. Ihan näin aluksi, niin voitte sinne chattiin vaikka kommentoida, että mistä päin osallistujia tänään on meillä mukana. On ihan kiva nähdä, että mistä päin Suomea ollaan mukana. Ja tilaisuuden aikana voitte esittää kysymyksiä kirjoittamalla sinne chattiin nämä kysymykset, ja mä pyrin vastaamaan näihin nyt sitten tämän päivän aikana myöhemmin, niin että kaikki saa vastaukset. Et on pikkasen tiukka agenda, niin semmoista kysymys-vastausosastoa niin tällä aihealueella ei nyt tällä kertaa sinne loppuun jätetä. Ja aiheena tänään on tosiaan, että miten sitä innovaatiota voisi Power Platformin avulla tukea. Niin lähdetään liikkeelle siitä että mitä tämä low-code on, mitä nämä työkalut on. Katsotaan niitä lyhyesti. Ja mennään sitten siihen, että kuka tai ketkä ratkaisuja kehittää ja missä innovaatioita syntyy. Mietitään vähän tavallaan sitä, että ketä meidän pitäisi tähän osallistaa mukaan. Ja sitten toisaalta sitä, että miten vauhdittaa sitä innovaatiota erilaisin apuvälinein ja keinoin. Ja ihan aluksi haluaisin kysyä teiltä. Pollissa tämmöinen hyvä syväluotava kysymys, että onko teillä käytössä jo power-appseja? Kyllä ei, en tiedä vaihtoehdoilla. Katsotaan kohta sitten hieman niitä tuloksia. Mä sillä aikaa, kun vastailette siellä, niin pystyn käymään sitten tuon yritysesittelyosuuden läpi. Eli ihan lyhyesti alkuun, jos on mukana osallistujia, jotka ei tiedä EFIMAsta niin paljon, niin EFIMA on tosiaan taloushallinnon ja toiminnanohjauksen älykkään automaation käyttöönottohankkeisiin erikoistunut suomalainen asiantuntijaorganisaatio. Toimitaan Helsingissä ja Tampereella, ja EFIMAlla on pitkä toistakymmentä vuotta historiaa taloushallinnon ja toiminnanohjauksen käyttöönotoissa, ja ehkä semmoinen, mikä meitä erottaa, niin meillä on hyvin syvällistä automaatio-osaamista sen takia, että meillä on myös taloushallinnon ulkoistuspalveluita, joissa ollaan opittu ei vaan toimimaan tehokkaasti ja ulkoistamaan prosesseja, vaan siihen, että saadaan automatisoituista toimintaa. Ja jotta me ollaan voitu niin kuin tehokkaasti tuottaa näitä palveluita, niin meidän on ollut pakko oppia esimerkiksi RPA:n hyödyntäminen hyvin syvällisesti ja toisaalta Power Platformin hyödyntäminen. Siihen saadaan tuotettua pitkälti automatisoituja palveluja näillä meidän itse käyttöön ottamilla ratkaisuilla. Toimitaan Microsoft Dynamics 365 Finance and Operations -alueella, Power Platformilla, UiPathillä ja nyt täällä Microsoftin Power Automate RPA:lla. Sen lisäksi tehdään Azure Data Platform ja Power BI-implementointeja. Mistä ehkä EFIMA sen lisäksi on tunnettu, niin me ollaan pitkään tehty Suomessa näitä Microsoftin App in a Day Power Platform-koulutuksia. Me ollaan koulutuskumppanina varmaan pitkäaikaisin. Nyt on tullut yksi toinen kumppani sitten meidän lisäksi pitämään ehkä enemmän sieltä Office-kulmalta näitä koulutuksia. Meillä se toiminta keskittyy hyvin pitkälle sinne toiminnanohjauksen, taloushallinnon ja retailin alueelle. Asiakkaita meillä on hyvin laaja-alaisesti eri toimialoilta. Taloushallinto on hyvinkin alue, missä toimitaan ihan eri toimialoilla, myös julkisella sektorilla, ja jonka lisäksi sitten niin kuin toiminnanohjausta eri niin kuin tuotannollisen toiminnan logistiikan puolella esimerkiksi. Ja katsotaan noita tuloksia, niin yli puolet on jo
tosiaan PowerAppseja ottanut käyttöön, mikä kuulostaakin aika tutulta. Me ollaan huomattu ihan samaa. Toisaalta noin kolmasosalla vielä ei ole otettu PowerAppseja käyttöön, ei ole vielä hyödynnetty sitä potentiaalia. Tämä alkaa mun mielestä olla, vastaukset ovat hyvinkin linjassa siihen, mikä on niin mun näkemys ja kokemus niin markkinan tilanteesta. Meillä on Suomessa ensimmäisiä kokeiluja tehty ja ihan ensimmäinen 50% ja vähän isompia organisaatioita niin ovat jo hieman pidemmällä. Et on myös niitä, jotka on siellä kymmenissä tai sadoissa ratkaisuissa. Ja yllättävän moni IT-tiimikin esimerkiksi käyttää Power Automatea erilaisten pienempien automaatioiden tekemiseen. Mutta potentiaalia on, kokeilut on alkanut ja kiinnostusta selvästi on. Eli hyvään aikaan tämä webinaari tuotiin teille, niin voidaan käydä läpi vähän niitä keinoja, millä niin kuin vauhdittaa sitä ja miten niin kuin, tavallaan, miten toimimalla saadaan mahdollisimman hyviä tuloksia. Mut katsotaan alkuun, ensin päästään kartalle, mitä tämä low-code, no-code on ja miltä nämä ratkaisut käytännössä näyttää. Ja aloitetaan parilla demolla. Katsotaan ihan lyhyesti muutama appi, että saadaan pikkasen kuvaa, että minkälaisia asioita tyypillisesti ollaan asiakkaiden kanssa toteutettu. Ja ensimmäinen esimerkki on ehkä sieltä yksinkertaisemmasta päästä, mutta vaikuttavuudeltaan kuitenkin ihan ratkaisevan tärkeä työkalu. Nyt viime vuoden keväänä saatiin pikkuhiljaa karanteenien jälkeen alkaa palailemaan konttorille, mutta oli rajoituksia henkilömääriin, niin kuin nytkin edelleen, ja piti nousi tarve seurata sitä, että ketä ja kuinka monta meillä on missäkin toimipisteessä minäkin hetkenä niin kuin henkilöstö paikalla ja mahdolliset vieraat. Ja tätä varten me tehtiin hyvin nopealla aikataululla Corona App-niminen sovellus, joka on mobiilisovellus, jolla henkilöstö pystyy ilmoittautumaan työpaikalle ja kertomaan, että nyt mä oon vaikkapa tänään täällä Helsingin konttorilla, niin heti meidän HR tietää, että nyt se Janne on siellä. Ja jos sattuisi tulemaan joku tämmöinen tilanne, että pitäisi niin kun alkaa soittelemaan ihmisiä jonkun altistumisen takia läpi, niin tiedetään, ketä on ollut paikalla. Miltä tämä sovellus näyttää? Tuolta sovellus auki. Tämä aukeaa kännykkään tai selaimeen. Voin ihan hyvin selaimella myös käyttää. Ensimmäiseksi valitsen vaan täältä konttorin. Meillä on kaksi toimipistettä, niin helppo tehdä se valinta. Valitaan päivä, mahdollinen kommentti tarpeen mukaan. Ja sen jälkeen vaan tallennetaan. Ja mulla tämä nappula on harmaana, koska olen jo ilmoittautunut tälle päivälle. Ehkä se sinänsä sovelluksen käyttö on hyvin yksinkertaista ja suoraviivasta. Mutta sitten taas se, mitä siellä taustalla tapahtuu, niin meillä on koko ajan livenä tilanne. Tänään esimerkiksi tässä toimipisteessä on mun ja meidän tuottajan lisäksi niin kaksi muuta työntekijää paikalla. Me tiedetään, ketkä nämä on ollut, että jos tarvitsee alkaa soittelemaan altistumisia läpi, niin on hyvä seurata. Näitä on tehty asiakkaille myös niin, että on isompiin toimipisteiden esimerkiksi kerroksittain, rapuittain, voidaan jaotella tarkemmaksi sitä, että mikä se alue on, missä ollaan paikalla. Hyvin semmoinen niin kuin esimerkki yksinkertaisemmasta sovelluksesta. Tämä on myös esimerkki sovelluksesta, minkä ikään kuin tämä kompleksisuuden taso on semmoinen tyypillisesti. Esimerkiksi kansalaiskehittäjät pystyy näitä sovelluksia hyvinkin tämän tasoisia tekemään ja tuonnempana tarkemmin sitten kansalaiskehittämisestä. No sitten semmoisia hieman ehkä enemmän sinne niin kuin konsultin alueelle meneviä, mennään sieltä niin kuin kansalaiskehittämisestä, itse tehdyistä äpeistä sinne, mikä lisäarvo tulee siinä, että otetaan ammattikehittäjä tekemään sitä sovellusta, niin pari esimerkkiä näistä. Niin toinen muistiotositteiden käsittelysovellus, eli Memo App. Ideana on se, että sen sijaan muistiotositteita kirjattaisiin Excel pohjilla, joita lähetetään sitten talouteen ja niiden hyväksymiset tapahtuisi jollain esimerkiksi sähköpostilla ja näin. Nämä on tyypillisesti kohtuullisen virheherkkiä prosesseja olleet ja asiakkaat on halunneet näitä sähköistää, virtaviivasta ja digitalisoida sen
sen muistiotositteiden käsittely niin, että voidaan joko tilanteesta riippuen, on se sitten talouden tai liiketoiminnan edustajat, niin voivat niitä muistioita luoda, Excel-pohjasta lukea sisään ja tuoda sinne järjestelmään. Voidaan tarpeen mukaan hyväksymiskierrättää ennen tai jälkeen sen kirjaamisen ja sitten tehdä se kirjaus niin, että järjestelmä on varmistanut, että käyttäjä ei pysty tekemään virheitä. Eli luetaan reaaliaikaisesti sieltä perusjärjestelmästä ne tiliointiohjeet, tiliointisäännöt ja varmistetaan, että tiliointi on oikein. Näin me voidaan niin kuin vapauttaa paljon aikaa taloushallinnolta siihen niin kuin tuottavampaan tekemiseen, kun ne materiaalit on oikein, ei tule virheitä, ne kirjaukset menee läpi sinne kirjanpitoon ja näin voidaan säästää aika paljon aikaa. Ja tässä on hyvin paljon semmoista niin kuin joustavuutta, että voidaan niiden omien prosessien mukaan mukauttaa tuon sovelluksen toiminta niin, että se tukee sitä omaa prosessia. Ja eroja löytyy. Toinen semmoinen hyvin tyypillinen ehkä hittituote meillä ollut, niin moni asiakas on totta kai automatisoinut sen päälaskutusprosessinsa hyvinkin pitkälle. Mutta sitten löytyy tämmöisiä sivulaskutuksia erilaisia, pienempiä laskutusprosesseja, mitkä on tyypillisesti tehty Excelillä, kirjattu käsin, saattaa olla hyvinkin yksittäisiä laskuja tai sitten tämmöisiä satunnaisia, vaikkapa asiakasristeilyn osallistumismaksuja tai joku tilaisuuden koulutuksen osallistumismaksuja, vuokria, vastikkeita, erilaisia niin kuin pienempiä palvelumaksuja. Ja näiden kanssa ihan sama homma, että niiden kirjaukset on saattanut olla virheellisiä, joka on aiheuttanut paljon manuaalista työtä ja harmia ja ajankulua, jos ne on päässyt sit sinne reskontraa asti kirjauksiksi, niin nipsastaanpa pois se huono prosessi sieltä, korvataan käyttökokemuksella, joka varmistaa, että se tieto menee oikein sinne järjestelmään, voidaan tuoda tehokkaasti massana sitä materiaalia sisään ja koko ajan taas sitä reskontraa vasten varmistetaan, että se tiliointi menee oikein, ne laskun tiedot menee oikein, niin näin voidaan varmistaa, että sen reskontron aika voidaan vapauttaa johonkin tuottavampaan, järkevämpään tekemiseen. Toisaalta sitten taas käyttäjälle myös mukavampi, kun et pysty sitä virhettä sinne tekemään. Sovellus tukee sua, niin sä tiedät tekevässä sen oikein ja myös voidaan varmistaa, että se liikevaihto saadaan silloin tilille kun rahat, kun on haluttukin. Että ei jää niin kuin myöskään liikevaihto sitten niin kuin myöhään sen takia, että olisi ollut virheitä. Katsotaan tätä sovellusta vielä tuosta tarkemmin. Täällä niin voidaan tosiaan tuoda laskuja Excelistä, eli jos esimerkiksi on vaikkapa se asiakastilaisuuden jotkut osallistumismaksut tai koulutuksen maksut, niin näytän tuosta Excelin esimerkin, miten se importti voi tapahtua. Eli ihan tämmöinen perussyöttöpohja, missä on laskun otsikkotiedot ja sitten asiakasnumerot sinne, millä saadaan se kohdistettu oikeaan asiakkaaseen ja sitten tosiaan näitä niin kuin laskurivejä voidaan muokata. Eli tarpeen mukaan, jos on esimerkiksi olemassa oleva Excel, niin voidaan siitä muokata tämmöinen niin kuin tutunoloinen syöttöpohja, jolla voidaan se niin kuin massatuonti tehdä ja tuoda tuolta Excelistä sitten se tiedosto sisään. Mitä tässä tapahtuu nyt on, että mä luen sen Excelin ensin tähän sovellukseen ja sitten lähetän sen käsittelyyn, niin se käy läpi sen Excelin ja tarkistaa ne rivit. Niin kuin esitarkistaa ne sitä reskontrajärjestelmää vasten. Jos mulla on vaikkapa 1000 laskua tässä, niin mun ei kannata tätä jäädä odottelemaan, se pyörii siellä taustalla. Nyt tämä valmistuu, kun mulla on vain 3 laskua tässä, mutta voitaisiin jättää se sinne taustalle pyörimään. Sitten pystytään hyppäämään katsomaan niitä omia juuri tuotuja laskuja. Mä näen, että nämä on täällä avoin tilassa, eli niitä ei ole vielä kirjattu reskontraan. Ja sitten kun on katsonut materiaalin valmiiksi tai esimerkiksi eri henkilö katsoo sen materiaalin valmiiksi riippuen omasta prosessista, niin voin sitten valita täältä laskut ja kirjata ne sitten sinne reskontraan. Ja vielä tämän jälkeen niin voidaan sitten tarkkailla sitä tilannetta, että me voidaan täältä saada suoraan sitten se tila, että missä se lasku on menossa. Ja aina päästään jälkikäteen tallennettuja laskuja niin tutkimaan, voidaan nähdä niiden ne kirjaukset, mitä siellä on, laskurivit ja mahdolliset palautteet, mitä sieltä perusjärjestelmästä on tullut. Ja
näin niin kuin esimerkiksi virheistä sitten päästään heti pureutumaan siihen, missä laskussa on virhe, ja päästään korjaamaan se virhe sitten niillä järjestelmän antamilla virheilmoituksilla tehokkaasti. Ja näitä tosiaan on hyvin paljon erilaisia, on nimikepohjasta freetext-laskutusta, sisäistä laskutusta, erilaisia kumppanikuvioissa jotain läpilaskutuksia, muita. Että näitä on hyvinkin niin kuin erilaisia prosesseja, joihin on sitten jotain vastaavaa tuotu. Mutta tämä perusasia, että voidaan helposti tuoda Excelistä massana tai luoda käsin se lasku syöttämällä nuo tiedot tässä sovelluksessa. Ja koko ajan se sovellus taas tukee käyttäjää, ettei päästä tapahtumaan virheitä ja päästään tehokkaasti kirjaamaan ne laskut sitten sinne Rescontraan. Tämä on ollut hyvin semmoinen suosittu. Tämä on jo hieman kompleksimpi sovellus. Tämä on selkeästi niin kuin vaikeamman tasoisia integraatioita sinne Rescontra-järjestelmään, etenkin kun massat menee isommaksi, mitä saadaan ne tehokkaaksi. Tämmöisissä asioissa sitten taas ehkä se pro-devaaja on niin kuin oman omiaan, koska hän pystyy paremmin sitten tämmöisiin performanssi- ja kompleksimpiin logiikka-asioihin sitten pureutumaan. Näin. Ja Power Platformista, että jos tuossa on niin kuin esimerkki sovelluksia, no mitä tämä Power Platform on, millä nuo sovellukset on tehty? Ensinnäkin lähdetään siitä, mitä on low-code, no-code. Niin low-code, no-code kehittäminen on liiketoimintasovellusten ja automaatioiden tekemistä, mitä ei tehdä perinteisillä ohjelmistokehityksen työkaluilla, että ei koodata. Eli konfiguroidaan. Se on vähän niin kuin PowerPoint-kalvon piirtämistä, että tuommoisen sovelluksen, sen käyttöliittymä, niin se piirretään tiputtamalla sinne erilaisia kontrolleja, vähän niin kuin ne PowerPointin laatikot, ja sitten kirjoitellaan sinne kaavoja hyvinkin samalla kaavasyntaksilla kuin esimerkiksi Excelissä. Ja Exceliähän sitten taas tiedetään, että osaa käyttää huomattavasti suurempi joukko ihmisiä maailmassa kuin koodaa. Eli koodaajia on kuitenkin niin kuin hyvin pieni määrä verrattuna siihen joukkoon liiketoiminnan käyttäjiä, jotka pystyy tuottamaan Excel-kaavoja ja piirtämään PowerPointia. Ja tästä päästään sitten taas, miksi tämä kansalaiskehittäminen on niin iso juttu, niin juurikin sen takia, että ne liiketoiminnan ihmiset, jotka tuntee sen asian, tietää sen asian, sen substanssin hyvin, niin heille on nyt helppokäyttöisiä työkaluja, joilla voidaan tehdä ihan täysverisiä liiketoimintaratkaisuja, ja oikeastaan sen käytettävissä olevat aika ja resurssit on niin kuin rajana vaan sille, että kuinka komplekseja tai hienoja niistä voi tehdä. Helpoimmillaan voi olla hyvinkin yksinkertaisia juttuja, niin kuin esimerkiksi meidän korona-appi tai jotain vaikkapa tiedostojen, raporttien lähettämiseen liittyviä Power Automate-työkiertoja. Ja tosiaan niin kuin toisessa ääripäässä voi olla vaikka kokonainen toimintaohjausjärjestelmä. Ja kansalaiskehittäjällä sinänsä niin se taito, vaadittavat taidot ja kyvykkyydet on sellaisia, joita voi oppia hyvinkin helposti, jos se niin kuin Office-työkalut pysyy hanskassa. Etenkin sitten, jos on jotain teknisempää taustaa, niin on hyvin helppoja omaksua. Ja mitä kaikkea sinne Power Platformiin kuuluu? Siellä on sieltä Power BI:stä maailman johtava analytiikkatyökalu, sitten Power Appsit, sovelluksia lomakkeiden tekemiseen, Power Automate, RPAan ja prosessiautomaatioiden tekemiseen, Power Virtual Agent, chatbottien tekemiseen, myös niin kuin analyytikkoiden raporteissa johtava alusta siihen niin kuin automaatio- ja sovelluskehityspuoleen. Sieltä löytyy paljon muuta, siellä on valmiita AI-malleja ja portaaleja, millä voidaan ottaa sitten talon ulkopuoliset käyttäjät sinne osaksi sitä ratkaisua. Ja ehkä tärkeimpänä kuitenkin nuo konnektorit, eli voidaan valmiilla sovittimilla, yhdistimillä, konnektoreilla ottaa yhteys muihin järjestelmiin ja käyttää niiden tietoa, viedä sinne tietoa, eli voidaan tehdä ratkaisuja, jotka menee järjestelmien läpi. Ja pitkiä prosesseja, jotka menee niin kuin monenkin eri järjestelmän läpi. On hyvin tyypillistä, että saattaa olla kymmenkunta järjestelmää tavalla tai toisella otettu tuommoiseen isompaan ratkaisuun mukaan. Ja näitä löytyy yli 400 järjestelmää valmiina. Siellä on tietenkin Microsoftin omat järjestelmät. On Officet, on Dynamicsit, on Azure-palvelut. Mutta ennen kaikkea siellä on on-premi-yhdistimet. Voidaan esimerkiksi on-premi-tietokantoihin mennä kiinni niin legacy-järjestelmiin, mitä nyt on käytössä. Kuoruttaa ne kivoilla käyttökokemuksilla, hyödyntää se ikään kuin se vanha investointi
mahdollisimman pitkälle. Ja jos ei sieltä löydy rajapintoja, niin ei hätää, meillä on se robotiikka, millä me voidaan mennä kiinni siihen legasiin. Ja sitten toisaalta kaikki muiden valmistajien pilvipalvelut, joista löytyy vain joku rajapinta tai ne on sellainen käyttöisiä, eli voidaan robotilla mennä, niin aina voidaan yhdistää sitten näihin ratkaisuihin. Eli se on paljon laajempi asia kuin pelkästään Officen tai Dynamicsin kylkiäinen. Tämä on ihan mielettömän laaja ja iso, paljon asioita mahdollistava uusi teknologia. No miksi tämä on miksi pitäisi olla kiinnostunut sitten tuosta? Teknologiaahan tulee ja menee. Niin low code, no code pitäisi kiinnostaa juurikin sen takia, mikä on tuo keskimmäinen numero. Mä en sano sitä, että tämä Forresterin raportti on nyt absoluuttisen oikein, mutta se hehtaari on kohtuu oikein. Eli noin 4-5 kertaa nopeampaa tehdä ratkaisuja kuin perinteisin menetelmin. Ja tämä on se juttu, eli me voidaan tehdä huomattavan paljon nopeammin asioita kuin mitä on perinteisesti voitu tehdä, joka tietenkin niin kuin voidaan tehdä paremmalla niin kuin takaisinmaksulla asioita, mutta sitten ennen kaikkea voidaan myös tehdä asioita, mitä aikaisemmin ei kannattanut tehdä, niin kannattavasti, kun se on nopeampaa se kehittäminen. Power Platformia usein ajatellaan myös, että se on tämmöinen ainoastaan niin kuin kansalaiskehittäjien ja vähän semmoinen niin kuin sivujuonne tai jotenkin huonompi alusta rakentaa ratkaisuja tai että se olisi tarkoitettu vain ja ainoastaan tämmöisiin niin kuin Officen extra featureihin. Näin ei ole. Päinvastoin se on mitä suurimmassa määrin tarkoitettu myös ammattilaisille. On se sitten se full stack koodari, joka lähtee tekemään jonkun hienon uuden vaikkapa mobiilisovelluksen, niin voi käyttää Power Platformia esimerkiksi niiden perustietojen, taustatietojen hallinnointiin tai johonkin sitä tukeviin käyttökokemuksiin, mihin ei ehkä kannata käyttää aikaa koodata niitä nollasta. Eli voidaan yhdistellä erilaisia välineitä ja tämä Power Platform ja muut low-code, no-code työkalut niin sopii sinne myös sen pro-kehittäjän työkalupakkiin. Ja sitten toisaalta IT-ammattilaiset, pääkäyttäjät, erilaiset niin kuin henkilöt, jotka varmistaa sitä, että meillä kaikilla meidän työasemat toimii ja tietoturva toimii ja muuten. Heillä on valtava määrä asioita, jotka on toistuvia, joita voidaan automatisoida esimerkiksi joko robotiikalla tai sitten näillä Power Automatin Flow-työkaluilla. Eli mitä suurimmassa määrin nämä on suunnattuja myös heille. Eli saadaan kaikille automaatiota ja ikään kuin hyödynnettyä ne parhaat mahdollisuudet, riippumatta siitä, että ollaanko niin kuin kehittäjiä, IT-ammattilaisia tai sitten ihan liiketoiminnan edustajia. Ja miten se pro-kehittäjä, niin mä näkisin, että sillä on niin kuin valtavan hienot mahdollisuudet hyödyntää esimerkiksi kaikkea olemassa olevaa dataa, olemassa olevia ratkaisuja, logiikoita, esimerkiksi tuomalla ne tämmöisten custom-kontrollien kautta sinne kansalaiskehittäjille, että ne omat sovellukset, se oma legacy, omat ratkaisut, niin paketoidaan ne kivaan, helposti käytettävään muotoon, jotta se kansalaiskehittäjä voi sitten piirtää sen sinne mobiilisovelluksensa lomakkeelle ja käyttää sitä todella helposti sillä, että ollaan paketoitu se tuommoiseksi custom-kontrolliksi, joka juttelee sitten sen legacy-järjestelmän tai sen vanhan logiikan kanssa. Eli vähän kuorrutetaan sitä, jotta sitä olisi helppo käyttää sitten ja voidaan niin kuin monistaa sitä hyötyä, mitä saadaan siitä ratkaisusta. Ja samalla tavalla niin usein erilaisiin järjestelmiin niin pystytään tekemään kuitenkin sitten jonkunnäköinen yhdistin, vaikkei semmoista valmiina olisikaan. Ja tässä ne pro-kehittäjä voi tulla apuun ja tuoda kansalaiskehittäjille sitten niin kuin helpoksen nykyratkaisuihin yhdistymisen. Niin kuin datan käyttämisen, datan viemisen sinne tekemällä tämmöisiä custom connectoreita, joita sitten kansalaiskehittäjä pystyy käyttämään. Ja sitten tosiaan niin kuin mainittiin, niin se, että se pro-kehittäjä voi aina niin kuin tarpeen tulla yhtä lailla myös hyötyä siitä nopeasta sovelluskehittämisestä ja ratkaisun joku tietty osa kehittää sitten esimerkiksi Power Apps ja Power Automatelle. Tai tuoda vaikkapa Power BIin sinne sovelluksen sisälle että monessa järjestelmässä ei välttämättä kannata itse lähteä rakentamaan sitä raportointilogiikkaa nollasta, vaan ehkä kannattaa tuoda tämmöisiä valmiita
hyväksi koettuja ratkaisuja sinne sen järjestelmän ratkaisun sisään ja hyödyntää niitä siellä. Ja sitten luonnollisesti nämä niin kuin kaikki eri roolit hyötyy siitä, mitä meillä on tuolla Azure DevOpsissa, GitHubissa, eli saadaan ne governance-asiat toimimaan, saadaan erilaiset automaatiot toimimaan, että tuotantoon siirrot esimerkiksi voidaan automatisoida niin, että toiminta on säännösten mukaista, ikään kuin meidän sovittujen prosessien mukaista, mutta ennen kaikkea myös nopeata ja helppoa. Ja tämä niin kuin koko kokonaisuus niin ei missään nimessä ole rajoittunut pelkästään kansalaiskehittäjille, vaan ihan yhtä lailla niin kuin ammattilaisille. Sitten ehkä vielä semmoinen niin kuin tästä teknologiapuolesta, että etenkin tuossa muutama vuosi sitten alkuvaiheessa, kun Power Platform tuli isommin, niin meillä Suomessakin paljon kyseltiin sitä, että no mitäs näiden hallinnointi- ja tietoturvaominaisuudet. Ja se sanottakoon, että se oli ihan hyviä kysymyksiä ja siellä oli puutteita. Mutta niin kuin mitä pilvipalveluissa tänä päivänä usein näkee, niin nämä asiat on kehittynyt aivan valtavan nopeasti. Ja se, että mitä aikaisemmin oli puutteita, on muuttunut nyt niin kuin laajalti niin vahvuuksiksi. Eli sanoisin, että nämä Power Platformin hallinnointi- ja tietoturvaominaisuudet alkaa olla samalla tasolla pitkälti kuin Office ja Azure puolella. Työkalut on niin kuin pitkälti samoja ja semmoisia niin kuin suurempia puutteita ei ole enää havaittu. Et on toki niin kuin paljon asioita, mitä pitää kehittää vielä eteenpäin, ja hyvä puoli on se, että nämä kehittyy valtavan nopeasti. Että esimerkiksi tämmöisiä valvonta- ja raportointiominaisuuksia tuli keväällä valtava määrä lisää, jolloin niin kuin ei enää tarvita välttämättä niihin niin kuin tehdä mitään muuta kuin käyttää näitä perusominaisuuksia. Eli homma kehittyy, ollaan hyvässä tilanteessa, on hyvä tasoinen, niin kuin, hyvät mahdollisuudet rakentaa nämä niin kuin kuntoon. Toki niin kuin kaikessa, niin nämä pitää miettiä, ne pitää toteuttaa, ja niitä ei saa jättää niin kuin oletusasetuksiin tai jotenkin niin kuin huomioimatta. Et toki niin kuin ihan sama pätee tässä kuin kaikissa muissakin ratkaisuissa. No niin, nyt päästään tässä puolivälissä meidän aamun tilaisuutta, niin päästään sinne innovaatiopotentiaalin hyödyntämisen puolelle, kun on pohjatiedot kaikilla tasattu. Me lähdettiin Kaitsun kanssa miettimään näitä asioita niin kuin siltä kannalta, että ketkä tavallaan on niitä, joita meidän pitäisi sinne saada kehittämään näitä ratkaisuja, mistä ne innovaatiot tulee, ja toisaalta sitten noita keinoja kohta, ja tämmöisiä niin kuin tunnistettuja pieniä niin kuin ongelmakohtia, niin käydään niitä nyt läpi. Ehkä semmoinen, niin kuin, mistä halusin aloittaa, niin on se, että substanssiosaajat, me niin kuin liiketoiminnan ihmiset, jotka tiedetään se meidän oma homma aika hyvin, niin valitettavan usein näkee sellaisia hankkeita tai organisaatioita, missä tätä niin kuin osaamista ei hyödynnetä. Et otetaan sieltä niin kuin kuvassakin, niin tuolta ylhäältä loistaa valo, ja joku suuri johtaja tulee ja kertoo, miten asiat on. Tämä on kauhean tyypillistä, ja silloin saattaa käydä niin, että jätetään huomioimatta ja hyödyntämättä sitä osaamista, mitä siellä niin kuin sen prosessin niin kuin tekijä tiimeissä olisi tarjolla. Mä uskallan väittää, että vaikkapa kirjanpitotiimeissä niin on aika monta kertaa mietitty kahvihuoneessa, että miten se homma tehtäisiin paremmin ja mitä dataa tarvitaan, miten me voidaan varmistaa, että se seuraava prosessin vaihe toimii. Myynti ja markkinointi, erilaiset palvelutiimit, tuotantotiimit. Kyllä siellä on mietitty näitä asioita ja sieltä sen osaamisen tuominen mukaan siihen innovaatioon ja heidän niin kuin osallistaminen, että he saa kertoa niitä ajatuksiaan ja voivat kertoa niitä ja vielä annetaan työkalut siihen, että he voi parhaimmillaan rakentaa ratkaisuja, niin sitten aletaan olemaan niin kuin optimitilanteessa. Mutta missään nimessä ei kannata tehdä niin, että jätetään se kuulematta ja lähdettäisiin tekemään niin kuin vähän semmoisilla vanhanaikaisilla malleilla, että joku erillinen kehitystiimi tai johto sanelisi, että miten se homma toimii. Toki heilläkin on hyvä insight, en sitä sano, mutta
ehdottomasti ei missään nimessä jätetä niitä substanssiosaajia hyödyntämättä. Ja just siitä, että mietittiin paljon tätä, että ketkä saa kehittää ja miten ne niin resurssit riittää, niin monen IT-tiimin toimiston nurkassa on semmoinen toiveiden tynnyri, josta ne niin kuin hyvät ideat sieltä valuu yli. Ja syitä, miksi se on niin täynnä ja minkä takia niitä ei ole toteutettu, on tyypillisesti se, että eihän siellä riitä kädet tehdä kaikkea. Et jos on ison organisaation, kaikki ideat kerätään jonnekin kehitystiimeille, IT-tiimin muutamille kehittämään ehkä niin kuin ehtiville resursseille, niin ei mitään niin kuin mahdollisuuksia onnistua kehittämään kaikkea mahdollista, mitä ehkä pitäisi kehittää tai mistä olisi niin kuin ne suurimmat hyödyt. Et meilläkin niin tuossa on Efiman tiimi kuvassa, niin meillä on käsittääkseni 3 IT-henkilöä, niin ei heillä niin kuin riitä aika kehittää tämmöisiä esimerkiksi Power Platform-sovelluksia tai RPA:ta, mutta jos mietitään meidän koko organisaatiota, niin yllätys, meillä on aika valtava kehityspotentiaali. Ja tuodaan ne välineet ihmisille käytettäviksi, mahdollistetaan se, että he voi halutessaan itse kehittää niitä ratkaisuja, niin tämän vahvistaminen, se on tärkeää. Kaikki on varmasti joskus nähnyt sen hienon, valtavan ison Excel-ratkaisun, millä jotain ennustetta tai budjetointia pyöritetään tai jonkun liiketoiminnan prosesseja tietyssä kohtaa ohjataan ja seurataan. Jos näitä Exceleitä katsoo, niin niissä saattaa olla hyvinkin komplekseja makroja, mitä on vuosien varrella sinne niin kuin kerroksittain muodostunut, niin nämä henkilöt esimerkiksi pystyisivät näillä Power Platformin työkaluilla niin hyvinkin paljon virtaviivastaan kehittämään niitä. Ja tyypillisesti nämä kehittäjät on ollut niitä liiketoiminnan substanssiosaajia, niin tässä on kysymys kansalaiskehittämisestä. Tuodaan ne välineet substanssiosaajille, tarvittava osaaminen, kannustetaan sitä, päästään siinä niin kuin hyödyntämään se. Ja tosiaan nämä niin kuin kehitysresurssit tänä päivänä, niin harvalla on niin kuin kuitenkaan niin hyvin resursoitu, että kaikkia parhaita ideoita päästäisiin edes katsomaan, valitettavasti. Ja sitten vielä semmoinen kohtaanto-ongelma, mikä on niin kuin isommissa organisaatioissa tullut eteen. Et itsellä esimerkiksi on ennen Efimaa työskentelin Microsoftilla, ja siellä oli kehitystiimejä, jotka saattoi olla eri maassa. Me saattoi olla eri kieli, mitä me puhutaan, ja hyvin harvoin oltiin tuttuja. Semmoista tilannetta ei varmaan itse asiassa tule mieleenkään, missä olisi ollut niin kuin ennestään tuttu. Ja tämä on kyllä mulla vahva kokemus niin kuin ollut aina aikaisemminkin, että se tavallaan sen kehitystiimin ja osaajan, että miten ne löytää toisensa, niin usein jää vähän niin kuin heikoksi se niin kuin, että miten se niin kuin löytö sieltä tapahtuu, ja sitten toisaalta myös, että jos ei ole niin kuin mitään yhteistä, niin siinä saattaa käydä niin, että se kynnys ottaa yhteyttä on liian suuri. Ja jos me tätä voidaan jotenkin niin kuin tuoda, niin kuin kaventaa sitä käppiä, tuoda sitä niin kuin lähemmäs sitä kehittäjää ja sitten sitä osaajaa, niin siinä varmaan olisi jonkunnäköistä niin kuin tilaa uusille innovaatioille ja parantaa toimintaa. Näin. Ja tässä kohtaa voidaan sitten niin hieman lähteä katsoa, että no miten käytännössä lähdettäisiin näitä asioita parantamaan. Ja mietittiin niin kuin sisältöä siltä kantilta, että haluttiin jättää teille muutama sellainen konkreettinen, 3 konkreettista käytännön työkalua, mitä voi tehdä, mitkä on sellaisia helppoja ja mitkä me ollaan nähty, että toimii. Ja nämä on niin kuin helppo suositella sellaisena toimenpiteenä, mitkä niin kuin jokaisen kannattaa käydä läpi ja kokeilla. Sitten jos alkaa tuntua siltä, että se toimii, niin tehdään enemmän. Nämä on kuitenkin niin kuin ihan todistetusti muualla toimineita hyviä käytäntöjä.
ensimmäisenä niin kansalaiskehittäminen niin ylipäätänsä ja sen vahvistaminen. Eli sitä kansalaiskehittämistä niin tapahtuu haluttiin tai ei. Ja oikeastaan se, mitä ei haluta, on se, että henkilöstö lähtee ottamaan erilaisia pilvipalveluita ja rakentamaan niitä ratkaisuja niin, että siellä esimerkiksi ei ole huomioitu tietoturvaa, ylläpidettävyyttä ja sen datan, niin kuin, missä data asuu, vaan että nimenomaan mieluummin niin, että se kansalaiskehittäminen tapahtuu hallitusti, turvallisesti, sellaisilla työkaluilla, mitä se IT-tiimi pystyy tukemaan. Ja sitten tietenkin niin kuin, tavallaan se työkalupakki pitää niin kuin rakentaa sellaiseksi, että sieltä löytyy tarvittavat työkalut siihen, että voidaan niin kuin tehdä erilaisia automaatioita ja sovelluksia. Gartner puhuu tämmöistä digital toolboxista, että mikään yksi yksittäinen työkalu ei riitä digitalisointiin. Ja tässä kansalaiskehittämisessä mielestäni se niin kuin oikein korostuu, että pitää olla erilaisia työkaluja, jotta me voidaan erilaisille liiketoiminnan käyttäjille tuoda tai niin kuin mahdollistaa se kehittäminen. Meitä on hyvin erilaisilla taustoilla, erilaisilla osaamisilla, niin kaikki ei yhdellä työkalulla voi missään nimessä osata kaikkea tehdä, vaan että pitää olla sopivasti niitä. Ja sitten tosiaan sitä tukea sinne. Sitten tavallaan siinä vaiheessa, kun niitä ensimmäisiä appeja on tehty, ensimmäisiä automaatioita on tehty, niin niitä kannattaa valvoa ja katsoa, mitkä on niitä niin kuin onnistumisia. Ja tiedottaa ensinnäkin siitä, että tämmöisiä appeja on. Kertoa kaikille, että hei, me tehtiin itse tai me tehtiin kumppanin kanssa tällainen ja tällainen ratkaisu ja yhdisteltiin vaikka olemassa olevaa dataa tai joku ihan Excel-prosessi automatisoi tai digitalisoitiin tuommoisella PowerAppsilla tai muuten. Niin kerrotaan siitä muille ja sitten niistä onnistumisesta kannattaa ehkä palkita tavalla tai toisella. On se sitten mainetta ja kunniaa tai ihan vaikka joku rahallinen palkkio siitä, että on onnistunut parantamaan vaikkapa liiketoiminnan tehokkuutta, niin ehdottomasti kannattaa, koska sitten muut oppii sen mallin. Muut näkee, että hei, noikin teki appin, me halutaan kans. Ne onnistu, me halutaan kans onnistua. Ja ehdottomasti kannattaa sitä etenkin siinä alkuvaiheessa niin kiihdyttää sillä, että tiedotetaan ja rummutetaan sitä, että hei, nyt nämä välineet on täällä ja näitä voi käyttää, niitä pitää käyttää ja se on hyvä juttu. Ja sitten toisaalta niin kuin tarkasti katsotaan sitä, että mitä tehdään ja niin kuin kohdennetaan vielä sitä niin kuin resursointia. Että valitaan oikeat ideat, seurataan sitä tekemistä, katsotaan kun ideoita tulee eri puolella organisaatioon. Ja voidaan esimerkiksi tehdä sitä, että jos joku tiimi keksii jonkun niin kuin loistavan ratkaisun, niin vahvistetaan sitä ja yritetään niin kuin tukea sen leviämistä sitten koko organisaatioon. Tai jopa niin, että otetaan se appi sieltä ja viedään se niin kuin sitten keskusjohtoisesti, niin levitetään se kaikille. Toki siinä pitää sitten niin kuin varmistaa, että siihen jää jonkunnäköinen jälkihoito ja jälkikehitys, etenkin jos sitä niin kuin laajennetaan sitä käyttöä, että ei missään nimessä vaan niin, että se vaan kopioidaan ja heitetään, niin se ei toimi. Mutta sopivalla tuella niin saadaan sitten laajennettua ne hyvät käytännöt kaikille. Ajankäytön kautta vaikuttaminen ja kansalaiskehittämisen urapolut on niin kuin kaksi todella hienoa niin kuin varsin potentiaalista aluetta. Eli se, että jos me mahdollistetaan ihmisille se, että he voi ja saa esimerkiksi työajalla kehittää asioita. Se ei tarkoita sitä, että jokainen alkaa vääntää power-upia siellä niin kuin 2 tuntia päivässä, vaan että esimerkiksi ne ihmiset, jotka haluaa niitä kehittää, niin heillä olisi se mahdollisuus, että osa työajasta voitaisiin käyttää kehittämiseen. Aivan varmasti he on niitä asioita miettinyt kyllä niin kuin vapaa-ajallakin aika paljon. Ja tätä kautta me voidaan niin kuin tukea sitä, että he niin kuin pystyy tavallaan niin kuin uskaltaa sen ensiaskeleen ottaa ja lähteä viemään noita asioita eteenpäin. Ja sitten tuossa noin urapolkujen osalta, niin kun meillä alkaa muodostua niitä omia osaajia, niitä omia kansalaiskehittäjiä sinne, joita me vähän jo niin kuin nostetaan ja rummutetaan, että he on olemassa siellä ja osaavat auttaa, vähän palkitaankin, niin tästä päästään niin kuin nopeasti siihen, että he saattaisi olla hyviä esimerkiksi niin kuin ihan laajemminkin niin kuin apuna kehittämään niitä muidenkin automaatioita kuin vaan ehkä sen oman tiimin. Ja tästä halutaan, Kaitsu halusi, että me näytetään teille aivan loistava tarina käytännön kokemuksesta tuolta Heathrow-lentokentältä, että mitä tämä kansalaiskehittäminen parhaimmillaan voi olla. Thank you.
I don't just want to make a living. I want to make a difference. When I left school at 16, my dad was working in Heathrow at the time, and this opportunity came up as becoming a security officer. I thought, what a great opportunity, you know. You know, my dad used to take me here to watch see planes and everything. So why not work for a company or an airport like Heathrow? I've been a security officer for 13 years. When I saw the amount of paper and time we were spending, I saw an app would be a great solution for these problems to be solved. About a year ago, I started learning about the Microsoft programs. I went home and I looked at a blog from PowerApps, and it said, this is how you can build an app. And I thought, why doesn't no one know this? Because this could have so much potential to change so many things. We have saved 11,000 sheets of paper and saved around 288 hours of manual input data. Going from paper to digital has been amazing. It doesn't matter what your skill levels are like, anybody can build this app. Him with his community of super users have created 17 power apps that are already being used across our airport. And this is just the tip of the iceberg. My name is Sam Athaney, and I'm a IT user adoption specialist at Heathrow. There's no limit what you can create with new technology. I'll create a new career. No niin. Valtavan hieno esimerkki siitä, miten Samir sai siitä ihan uuden uran urkenemaan, että uskalsi lähteä tekemään PowerAppsilla sovellusta, joka säästi heillä niin paljon aikaa ja paperia. Ihan yhtä lailla, niin tämä voisi olla teidän organisaatiosta tämä tarina, että mahdollistetaan se uusien työkalujen käyttäminen ihan samalla tavalla kuin on mahdollistettu ne vanhat, vaikkapa Excelin hyödyntäminen ja sähköpostin hyödyntäminen, SharePoint-listojen hyödyntäminen prosessiautomaatioon, niin samalla tavalla voidaan niin kuin tukea nyt sen Power-platformin käyttöä, hyödyntämistä ja myös noilla urapoluilla, että tunnistetaan niitä innokkaita kehittäjiä, jotka haluaisi ehkä sitten laajemminkin lähteä sinne tukemaan muiden niin kuin toimintaa. No sitten semmoinen toinen hyvä työkalu tähän, niin tämmöiset idealomakkeet ja muut prosessit ja työkalut siihen, että on kerätty tämmöisiä kehitysajatuksia organisaatiolta, niin ne on ihan loistava juttu. Tietenkin aina ollut, mutta niiden ongelma on ollut siinä, että siitä on ollut vaikea niin kuin valita, että mikä on se hyvä idea, mitä kannattaisi lähteä tekemään. Se on pikkasen puutteellista tyypillistä se tieto ollut. Ja samaten niin, se on usein ollut rajallista se, että minkälaisen ymmärryksen joku toinen henkilö, mahdollisesti erikielinen, eri maassa oleva henkilö saa siitä, että mikä se niin kuin ajatuksen niin kuin mitä se koskee, minkälaisia järjestelmiä se koskettaa se niin kuin ratkaisu tai ongelma ja minkälaista niin kuin porukkaa se koskee, minkälaisia niin kuin, kuinka kompleksi se on ja muuta. Ja tähän tuolta Microsoft tarjoaa apuja. He on julkaissut tämmöisen Center of Excellence Starter Kitin, mistä kerron kohta lisää, niin käytännössä kokoelma erilaisia apuvälineitä tähän Power Platformin pyörittämiseen. Sieltä löytyy Innovation Backlog-niminen Power-appi, jonka voi ladata ilmaiseksi ja asentaa ja ottaa käyttöön esimerkiksi Teamsiin, eli Teamsin Dataverse for Teams, niin avulla ottaa tämän käyttöön, jolloin se Teams-lisensointi, joka teillä monella jo on kuitenkin, niin se on se tarvittava lisensointi, eli se sisältyy siihen Teamsin lisensointiin, niin kyvykkyys käyttää Teamsin sisällä tämmöistä standalone Power-appia. Ja mitä tämä sovellus tekee, niin se ei pelkästään kerää sitä ideaa, ja kuka sen idean on lähettänyt ja vähän, että mikä se pain pointti siellä on, vaan siinä käydään läpi aika tarkalla tasolla niin kuin monipolvisen tämmöisen wizardin avulla, että ketä se koskettaa, kuinka kompleksi se asia on, minkälaisia järjestelmiä se koskettaa se ongelma ja minkälaisia niin kuin, kuluja tai kuinka paljon aikaa se ongelma niin kuin, kuluttaa. Eli sitä kautta saadaan niin kuin arvioitua, että kuinka kompleksista asiasta on kysymys ja mikä sen saavutettavissa oleva hyöty, eli se mikä sen takaisinmaksu voi olla. Ja oli se sitten niin kuin oikein tai väärin se arvio, niin on kuitenkin samalla tavalla arvioituja kaikki, jolloin sä pystyt niin kuin näitä vertaamaan keskenään ja näkemään aika kivasti sen, että mitkä on ne kaikista vaikuttavimmat ja parhaat
ideat, mitä ensimmäisenä ehkä kannattaisi lähteä tekemään, tai toisaalta myös niin kuin vähän niiden, mitä järjestelmiä se koskee, niin saattaa olla, että sä haluat aloittaa helpommista, vaikka esimerkiksi standalone-äpeistä, ja sitten vasta siirtyy pikkuhiljaa sinne eteenpäin, missä on esimerkiksi kovin monimutkaisia integraatioita. Eli varsin mielenkiintoinen työkalu näiden ideoiden hallinnointiin. Ei tarvitse taaskaan keksiä pyörää itse, se on jo keksitty, otetaan käyttöön. Mä itse asensin tämän yksi ilta, mulla meni parisen tuntia siihen, että mä sain sen asennettua Teamsiin ja kokeiltua sitä vähäsen, että pääsin pikkasen kartalle, mistä on kysymys. Suosittelen lämpimästi tutustumaan, se on ilmainen ja se vaikuttaa tosi hyvältä niin kuin mallilta. Ja ennen kaikkea myös, että tämä on Power Apps, sitä voi laajentaa, kehittää hyvin helposti eteenpäin, että ei ole niin kuin tavallaan naimisissa sitten juuri tämän mallin kanssa, vaan voi parametroimalla ja muokkaamalla niin kehittää ja esimerkiksi just sitä sen business casein laskentalogiikkaa voi säätää. No kolmas semmoinen työkalu, mikä sinänsä taas ei ole uusi juttu, mutta vähän uudenlaisessa paketissa ja uudenlaiselta taholta, niin Microsoft tarjoaa Catalyst tämmöisen frameworkin tukemaan kehittämistä. Eli kyse on frameworkista tai metodologiasta, jossa tämmöisen idea frameworkin avulla käydään läpi teidän organisaation, joko koko organisaation tai organisaation tietyn osan tai tietyn prosessin ongelmia, haasteita, ideoita, ajatuksia liiketoiminnan edustajien ja eri osapuolten, jotka liittyy siihen asiaan, niin heidän kanssa tämmöisen monipuolisen workshop-sarjan läpi. Ja ideana on se, että siellä niin kuin innovoidaan niitä ideoita, voi olla hyvinkin villejä ideoita, miten me voidaan parantaa toimintaa, tehostaa toimintaa, luoda uutta liiketoimintaa. Siinä ei ole niin kuin sinänsä esteitä, mitä tämmöisen design thinking workshopien kanssa voidaan niin kuin ideoida. Mutta sitten kun on ideat on ideoitu, niin ne puristetaan tämmöisen kohtuullisen tiukan business value assessment ja tämmöisen ratkaisuevaluoinnin läpi, jolloin me voidaan ikään kuin, niin kuin sieltä hyvistä ideoista puristaa ne muutamat timantit esille ja rakentaa niistä vielä sitten tuommoiset demot, jonka jälkeen me pystytään sitten niin kuin ymmärtämään aika hyvin se, että mikä niiden potentiaali on, miltä ne näyttää ja viemään niitä sitten organisaatiossa eteenpäin niin, että saataisiin ne asiat tapahtumaan siellä. Ja tästä voidaan ottaa tiettyjä palasia ja käyttää niitä, että esimerkiksi vaan innovoidaan niitä uusia ideoita vaikkapa tietylle funktiolle, tiimille, tai sitten laajemmin just, että otetaan se koko prosessi käyttöön. Ja meillä on EFIMalla osaajia tähän, ja toki muillakin kumppaneilla ja Microsoftilla löytyy osaamista tähän. Sinänsähän niin kuin prosessikonsultointi on yksi asia, mitä EFIMa on pitkään jo tehnyt, tämä on meille ihan tuttua, mutta uutena tämä Catalyst Framework on tehty niin kuin nimenomaan sitten Microsoftin Power Platformia varten esimerkiksi, että sieltä löytyy niin kuin siihen erityisesti tukea. Ja ei kolmea ilman neljättä. Mitä se neljäs juttu, millä voitais vielä auttaa, niin mä mainitsin tuossa jo tämän Center of Excellence Starter Kitin, eli Microsoft on julkaissut joukon työkaluja, raportteja, best practicea, jolla sä pystyt rakentamaan sun governance-mallia ja Center of Excellencea eteenpäin. Tämä on ehdottomasti semmoinen, niin kuin, että ehkä niiden ensikokeilujen jälkeen, mitä mä tekisin seuraavaksi, niin tonne Microsoftin sivuille lataamaan tämä paketti, ottamalla ne työkalut käyttöön, niin saadaan hyvät niin kuin valmiudet siihen, että miten me voidaan hallinnoida ympäristöjen luomista, miten me voidaan seurata sen meidän niin kuin ratkaisuiden kehittymistä, miten meidän käyttö etenee ja muuta, niin siellä on ne Power Platformin omat ominaisuudet sisäänrakennettuna, niin tämä tukee niitä ja laajentaa niitä sitten. Ja ehdottomasti semmoinen, niin kuin, en sano, että pakollinen, mutta niin kuin hyvin niin kuin vahvasti suositeltu työkalu siinä vaiheessa, kun sulla alkaa olla kymmeniä ympäristöjä ja satoja appeja, niin kyllä toi vaan on niin kuin järkevää sitten niin kuin hallitusti ottaa käyttöön ja toimii fiksusti. Ja sitten toisaalta sinne niin kuin alkuvaiheeseen, kun meillä oli nyt mukana kolmasosa
joilla ei ole PowerAppsia vielä käytössä, ja sitten niitä noin puolet, joilla on appeja jo enemmän vähemmän käytössä. Niin nyt kun sä lähdet kehittämään tämän niin kuin ratkaisun käyttöä ja niin kuin miettimään sitä, miten mä hyödynnän low-code, no-code välineitä Microsoftin Power Platform tuoteperheestä, niin tähän ongelmaan auttaa Power Platform Maturity Model, kypsyysmalli. Tämä tuli tuossa keväällä ulos. Se on samanlainen kuin Officen Maturity Modeli ja tämmöisen niin kuin standardi kypsyysmalli niin kuin metodologian mukainen. Se on 7 avaintekijää ja 5 kypsyystasoa, jolla sä pystyt niin kuin analysoimaan, että missä sä oot, eli missä kohtaa tavallaan siellä niin kuin matkalla ollaan menossa noilla eri niin kuin avaintekijöiden alueilla. Ja sitten tavallaan pystyy helposti niin kuin miettimään, jäsentämään sitä, että kun tiedät sieltä, että mitä on backlogilla, mitä mä haluan lähteä kehittämään, niin mitkä on ne seuraavat asiat, mitä pitäisi lähteä siinä niin kuin toiminnassa kehittämään. Eli sen kypsyysmalli auttaa tunnistamaan ne asiat, mihin meidän pitäisi seuraavaksi keskittyä ja poimimaan ne niin kuin oikeat toimenpiteet, mitkä on muualla todistetusti toiminut. Ja tämä on niin kuin äärimmäisen mielenkiintoinen. Me käytiin meidän tuotemarkkinoinnin Hannan kanssa tätä tuossa kesällä läpi, tätä kypsyysmallia, ja julkaistiin tänään siitä blogi. Voitte sen käydä tilaisuuden jälkeen kurkkaamassa, jossa vähän mietittiin, että miten sitä kypsyysmallia hyödyntää. Ja tämäkin on tosiaan ilmainen työkalu, jonka näkisin, että niin kuin hyvinkin tukee sitä niin kuin Power Platformin hyödyntämistä ja sen innovaation hyödyntämistä. Että miten me pystytään niitä meidän kansalaiskehittäviä ja kehittäjiä tukemaan, niin pannaan noin perusasiat kuntoon, että saadaan se governance, center of excellence kuntoon, saadaan kypsyysmallilla mietittyä se roadmappi, eli mietitään se strategia, suunnitellaan, että miten tehdään tätä, niin mitä enemmän niin kuin suunnitellusti tätä viedään, niin me voidaan niin kuin varmistaa se, että me saadaan niitä hyötyjä, ja sitten toisaalta noilla työkaluilla ja muilla, niin että me tehdään asiat oikein. Se, mitä nämä työkalut ei tietenkään niin kuin tee, niin sinne tarvitaan niitä resursseja, tarvitaan ihmisiä, mahdollisesti rahaa, resursseja, mutta sitten paljon viestintää ja sitten paljon päätöksiä. Ja tämä on semmoinen, mikä niin kun tuntuu olevan yksi semmoinen tyypillinen pullonkaula, että nämä niin kun, ei nämä mallit tai meidän konsultit voidaan niin kun kaikkia asioita päättää, että siellä niin kun pitää suunnitella se homma, miettiä, että mitä me halutaan tältä, mikä se meidän niin kun digistrategia on, ottaa tämä osaksi sitä, ja lähteä sitten niin kuin miettimään ne toimenpiteet ja tehdä päätöksiä silloin, kun niitä tarvitsee tehdä, niin silloin me saadaan niin kuin mahdollisimman kivuttomasti ja mukavasti vietyä nämä hommat eteenpäin ja myös ulos mitattua ne suurimmat hyödyt. No miten EFIMA ja mitä EFIMA tarjoaa, kuinka me voidaan auttaa tässä, niin ehkä semmoisia niin kuin oppeja, niin just tämä, että se kansalaiskehittäminen pitäisi ottaa tiukasti mukaan sitä digistrategiaa. Se on siellä yksi niistä niin kuin keinoista ja työkaluista, mitä organisaatioilla on tarjota siihen innovaation boostaamiseen, innovaatioiden niin kuin ideoiden käytäntöön saattamiseen, joka on todistetusti nopea ja toimiva väline siihen. Niin kyllä se kannattaa ottaa sinne sen suunnitelman ja mukaan ja niin kuin miettiä se, että kuinka me hyödynnetään tätä juuri tällä meidän organisaatiolla, meidän kehitysresursseilla ja meidän asiantuntijoilla, miten me parhaiten tätä hommaa vietäisiin eteenpäin. Ja sitten viestitään se koko organisaatiolle, mitä ollaan mietitty. Ja sitten erittäin niin kuin hyvä työkalu tavallaan niin kuin just jäsentää niitä parhaita ideoita vähän semmoisella niin kuin säännönmukaisemmalla prosessilla, niin prosessikonsultointi tuon Catalyst Frameworkin menetelmin, niin sillä me pystytään niin kuin keräämään niitä ideoita, jalostamaan niitä ideoita ja varmistamaan se, että me lähdetään tekemään niin sellaisia juttuja, mistä me tiedetään, että tulee mahdollisimman isot hyödyt, saadaan vaikuttavuutta niihin ratkaisuihin. Tosi tärkeä asia, etenkin siinä alkuvaiheessa. Ja sitten vielä se tiedottaminen, että kun sitä menestystä tulee, kun niitä säästöjä saadaan, mitataan ne ja tiedotetaan siitä.
niin, että kaikki muutkin tietää, että tämmöisiä asioita voi tehdä ja heidänkin liiketoiminta-aluetta voi kehittää. Tämä on hirveän tyypillistä, että tehdään tosi hieno ratkaisu, mutta ei sit kerrota siitä kenellekään niin, että ja saattaa olla niin kuin, puolet organisaatiosta ei ole niin kuin kuullutkaan, että on tehty power-up, joka menestyksekkäästi on niin kuin parannettu toimintaa. Tosi niin kuin sinänsä yksinkertaisia juttuja, mutta pitää vaan muistaa tehdä ne. Ja siihen menee pikkasen aikaa, kun funtsii asioita ja kommunikoi, viestii niitä ja sitten tietenkin niin kuin käyttää näitä työvälineitä. No mitä EFIMA tekee? Me konsultoidaan, me rakennetaan power-uppeja teille ja meidän rooli on varmasti niin kuin hyvin selkeä, että silloin kun itse ei pysty, ei ehdi, ei osaa, niin me tullaan mielellään auttamaan. Pääkäyttäjäpalvelun avulla, niin etenkin siinä ihan alkuvaiheessa saattaa olla, että Power Platform, kun se on uusi teknologia, niin sillä ei ole ketään pääkäyttäjä, adminia vielä, kukaan ei hallinnoi sitä, niin siihen alkuvaiheeseen niin me mielellään tarjotaan teille pääkäyttäjä siksi aikaa, kunnes te löydätte oman. Eli ei missään nimessä mikään pysyvä palvelu, mutta jotta me voidaan niin kuin päästä nopeasti liikkeelle, kun se päätös tulee, niin voidaan väliaikaisesti ottaa EFIMAlta pääkäyttäjä siihen, että päästään liikkeelle. Hallintamallien kehittäminen, Center of Excellence-työkalujen käyttöönotto, mielellään autamme niissä. Ja sitten toisaalta jatkuvat kehityspalvelut, eli niiden ensimmäisten pokkien ja kokeilujen jälkeen niin siirrytään sitten semmoiseen niin kuin jatkuvampaan resurssointiin, jatkuvampaan backlogiin, jota niin kuin systemaattisesti työstetään eteenpäin, jota voidaan sitten matkan varrella säätää, että jos meillä on iso backlogi alussa, otetaan enemmän resurssia ja sitten vedetään se hyvinkin slimmiksi siinä vaiheessa, kun kaikki on jo tuotannossa enää semmoista pienkehitystä jatkossa. Mutta hirveän tärkeänä just, että se kehitys olisi kuitenkin jatkuvaa, että se ei lopu, vaan saadaan ne niin kuin viimeisetkin hyödyt puristettu ulos. Ja sitten ehkä viimeisenä se kaikista tärkein, niin kouluttaminen. Me tehdään paljon Power Platform-koulutuksia ja mielellään näitä teille tehdään. Autetaan teidän IT-ammattilaiset liikkeelle, teidän johto ymmärtämään, mitä nämä työkalut voi tehdä. Ja sitten tietenkin tärkeämpänä kansalaiskehittäjät niin, että me kaikki tiedettäisiin, mitä näillä voi tehdä ja osattaisiin ehkä jopa itse tehdä sit se ensimmäinen ratkaisu, uskaltaa hyvätä tekemään sen, niin päästään sitten omat innovaatiot hyödyntämään. Ja viimeiseksi halusin kiittää tästä aamusta. Hienoa, että pääsitte mukaan. Ja olkaa matalalla kynnyksellä yhteydessä, laittakaa niitä kysymyksiä sinne chattiin, vastailen niihin. Ja sitten tämä viimeinen polli, niin toivoisimme kuulevamme vähän teidän toiveita, että mitä meidän kannattaisi tuoda teille tässä syksyn ja talven mittaan. Me tullaan tekemään webinaareja, mutta kuinka paljon ja minkälaisia on nyt niin kuin työpöydällä ja haluttaisiin kuulla teiltä, että mikä teitä kiinnostaa. Onko se Power BI-raportointi vai ihan Power Appsien tekeminen tai esimerkkien katseleminen vai voisiko se olla joku vaikka tuonne Dynamicsiin sulautettu Power Appi tai jotain prosessiparannuksen RPAan muita asioita, governance-mallien kehittämistä tai jotain ihan muuta. Nyt saa toivoa. Me pyritään nämä toiveet huomioimaan siinä meidän tapahtumien suunnittelussa ja materiaalien blogipostien suunnittelussa, niin ehdottomasti mielellään kuultaisiin toiveita. Jees. Tässä kohtaa haluaisin kiittää ja lopetellaan aikataulun puitteissa. Mä pyrin vastaamaan tosiaan noihin kysymyksiin. Kiitoksia näistä, niin me toimitetaan vastaukset sitten teille kaikille osallistujille niin mahdollisimman nopeasti. Kiitoksia.